oon Koskipalo-Miina. Mä työskentelen tuolla kaupungin kehitysyhtiöllä Intoseinäjoella kaupunkikeskustan kehittäjänä. Eli käytännössä toimin tämmöisenä välikätenä keskustan yritysten ja sitten ton kaupungin talon välillä. No meillä pyyhkii ihan mukavasti. Kaupan ala on toki aikamoisessa murroksessa ihan maailmanlaajuisestikin, eli ei tässä helpolla kukaan pääse, mutta meillä on tässä keskusta-alueella aivan loistavia yrityksiä, joiden kanssa tehdään koko ajan enenemässä määrin erilaisia toimenpiteitä, että jatkossa taisi entistä elämän pitää keskusta ja saataisiin tänne paljon uusia yrityksiä. Enenemässä määrin mä toivon erikoiskauppaa tänne, koska se on kuitenkin se vetovoima jatkossakin varmasti. Keskustahan ei koskaan ole valmis missään kaupungissa, missään maassa. Ehkä entistä enemmän mä toivoisin tänne vihreyttä ja paljon erilaisia tapahtumia. Seinäjoki on tunnettu tapahtumien suurkaupunki. Meillä on isoja, valtavia tapahtumia täällä kaupunkialueellakin, mutta että paljon niitä pieniä tapahtumia, mitkä elävöittää ihan päiväkohtaisestikin tätä ydinkeskusta-aluetta. Ja sitten kun tapahtumia täällä on, niin väki tulee keskustaan ja sitä kautta se virtaa sitten sinne yritystenkin kassaan.